Se on Tuomas Simola tässä ja tervetuloa seuraamaan Lukkopainia suoraan Euroopan huipulta. Tässä matsianalyysissä meikäläinen videolla vasemmalla tällä hetkellä kohtaa pari viikkoa sitten Nogi Finnish Openeissa norjalaisen huipputekijä Vegard Randreperin. Ja mennään suoraan asiaan, kovalla pystypainilla lähdetään liikenteeseen. Silloin kun Suomessa otellaan, niin silloin se ei taka-askeleita oteta varsinkaan ulkomaalaisia vastaan, pistetään ne heti koville ja niin kuin näitte, niin heti vaan kaverin kimppuun. Ja siellä mulla onkin heti syvä underhookki, eli toi käsi tuolla kainalon alla, aika dominoiva ote, nyt saan toisenkin kiinni ja heti saman tien ensimmäinen kova tilanne tulille. Ja vaikka ei tästä pistesuoritteita tehnyt, niin laitetaan semmoiset sopivat alkutahdit liikenteeseen ja pikkasen luuloja pois kaverilta. Tosiaan tämä Vegardi vastustaja oikealla tällä hetkellä, niin kovan luokan eurooppalainen grappleri, jos semmoinen nimi kuin Gordon Ryan ja varmaan aika moni tämmöisen nimen tunnistaa tällä hetkellä maailman kiistattomasti paras lukkopainija, niin semmoisena knoppitietona, että ihan tuossa vuosi sitten niin tämä Vegardi heitti aika näyttävästi sen matsissa tonttiin, kun ne tuolla Jenkeissä otteli, eli tosiaan kovan luokan kaverista on kyse. Mutta niin kuin sanoin, niin silloin kun suomalaisena otellaan Suomessa, niin silloin se ei kuvia kumarella. Ja kova taistelu jatkuu. Tosiaan taktiikkana, insight-tietona tässä voin paljastaa, eikä se mitään rakettitiedettä ole, että kovaa prässiä oli tarkoitus laittaa ja voitte tässä matsin edetessäkin seurata, niin yritän kyllä olla kovasti se, joka liikkuu koko ajan eteenpäin ja antaa sitä painetta kaveriin. Raastaa tuosta niskasta ja niin kuin sanoin, ja mitä näkyykin jo tuossa kerran ottelussa, yritän hakea sinne kainaloalle kättä, joka on sitten painissa hyvin semmoinen dominoiva ote. Tässä vaiheessa ollaan vielä aika tuoreita. Pitkä matsi tiedossa ruskean mustavöisten sarjassa, eli kovimmalla kilpailutasolla otellaan 10 minuutin matseja. Jokainen voi kuvitella sitä, että kun kaksi huippua ottaa 10 minuuttia, niin se on aika rankkaa hommaa, mutta vielä tässä pari minuutin aikana, niin tietysti väsymystä ei vielä ehdi tulee, vaan nyt taistellaan kovasti asemista. Ja vaikka väliin voisi näyttää siltä, että ei niin hirveästi tapahdu, niin tämä on jatkuvasti sellaista henkien taistoa. Haetaan parempia otteita ja vähän myös yritetään lukea sitä, mitä kaveri tekee. Ja nyt taas toinen kova tilanne saman tien sitten. Ja pientä tuollaista jopa henkistä sodankäyntiä, että pitää vähän elekielelläkin näyttää, että kaveri saa keräillä sieltä maton reunalta vähän pidempään, kun mennään tuohon maton keskelle takaisin, että tänne ei tosiaan tulla ihmettelemään, että mikä sä ja siellä on vastassa. Vielä mennään 0-0 tilanteessa eteenpäin. Ehkä tässä nyt, mikä tulee ilmi, mitä sanoin, niin vaikka 0-0 ollaankin, niin itse yrittänyt olla se, joka antaa kovemmin sitä painetta tälle Norjan pojalle. Nyt vähän mittaillaan, kättä on tuolla niskassa ja tämä on aika silleen kuluttavaa, kun siinä ikään kuin yritetään painaa toinen toista. Nyt tulee norjalaiselta hyvä hyökkäys, pääsee vähän yllättämään, mutta itsellä alkaa olemaan tässä aika paljon painikilometrejä taustalla, eli lukkopaini ja brassijujutsun lisäksi käyn ihan erikseen painimassa painijoiden kanssa, niin siinä kyllä refleksit tulee terään ja liikkeet terään, niin ehtii kyllä reagoimaan noihin. Sitten jatketaan taas keskellä kovaa taistelua ja siinä oli vähän tuollaista pyöräytyksen paikkaa, eli jotka enempi lajia seuraa, kun kaveri roikottaa kättä tuossa niskalla, niin siinä on oiva paikka koittaa tuollaista käden pyöräytystä, missä sitten pääsee suoraan tuonne selän puolelle. Ja kuten tiedätte, niin sitten kun pääsee yleensä selän puolelle, niin se on aika hyvä juttu näissä kamppailulajeissa. Tosiaan Nogi Finnish Openeista kyse. Ehkä Suomen kovatasoisimmat kisat aina vuodessa, koska myös juuri ulkomaalaisia tulee sitten haastaa Suomen parhaita. Ja nyt kyseinen sitten pyöräytys tuonne selän puolelle ja hienosti sinne pääsin ja vähän riskillä sitten yritin suoraan mennä tuonne selkäpuolelle, päästä kuristuspaikoille ja kaveri huipputason äijänä niin osaa passata, sen pysyi hyvin jaloillaan ja alistunut tilanteeseen ja
sit kävi vähän tämmönen kliseinen liukumäki-efekti, että liuun vähän kuin liukumäessä tonne alle, mutta ei se mitään. Saatiin homma paikattua ja nyt ihan pistetaulua ei varmaan nää lukea. Okei, isot numerot on 0-0, mutta sain semmoisen etusuoritteen tosta, kun pääsin sinne selän puolelle. Ja nyt on ihan hyvä ottelu puoli välissä ja Suomi-poika siirtyi hienoiseen johtoon. Sitten jatketaan, eli nyt on puoliväli yritetty ja sieltä tuli Norjan pojalta hyvin tuohon yhteen jalkaan ja sitten on kimuraseminaareja vetänyt ympäri maailmaa, melkein voi sanoa, niin yritän sitten omaa spesiaalinenkin, eli kimuraotetta tuossa on kiinni, kaunteeraa sitä ja mä 90 uskallan väittää, että onnistuu siinä, mutta huippukaverina niin hän onnistuu just menee sinne oikeaan kulmaan. Pilaa mun aikeet ja nyt ollaan ihan sit identtisessä tilanteessa toistepäin. Jos äsken oli Simolan poika liukumäessä, niin nyt on sitten norjalainen liukumäessä. Ja nyt sitten jo, niin kuin maalaisjärkikin sanoo, kun on molemmilla vähän samanlaiset suoritteet alla, niin siitä otti sitten Norjan kaveri edun ja nyt mennäänkin sitten ihan virallisestikin pistetaulun mukaan tasatilanteessa. Elikkä nyt alkaa sitten se henkien taisto. Tässä on tämmöinen pieni mattopainipätkä kovan pystyjakson päätteeksi. Eli siitä sen kummempaa nostaa pystyy. Molemmat mielellään haluaa otella tuossa pystypainissa uskoen siihen, että voittaa toiseen. Ja nyt on sitten semmoinen 3-4 minuuttia jäljellä ja tosiaan kaiken ollessa tasa, niin nyt alkaa se henkien taisto, kova raasto. Tämä on se, joka erottaa Jyvä takanoista, erottaa mestarit hopeamitalleista, että kuka jaksaa tätä tässä vaiheessa, jos haluatte päästä ottelijan pään sisään, meikäläisen pään sisään, niin vaikka paini näyttää sutkot samalta, niin tämä alkaa oikeasti tuntua jo pahalta, että syke on kurkussa ja lihaksi alkaa hapottaa, siinä on kovia tilanteita ollut, missä on ne taas satalasissa ja nyt vaan enempi sit painitaan sillä sydämellä ja tahdonvoimalla. Yritetään murtaa se kaveri ja tietysti se mikä antaa voimaa on se, kun huomaa, että kaveri väsyy, niin tietää, että jo sitten väsyy, mutta kun on reenannut paljon kovaa, niin tietää, että jos mä väsyn, niin kaverin on pakko väsyttävä vielä enempi ja nyt se alkaa sitten tässä pikkuhiljaa näkymään. Pystyssä jatkuu taistelu. Pieniä teknisiä yksityiskohtia, jotka on enempi lajissa sisällä, varmasti huomaa kaikenlaisia painiasennossa, pieniä eroja ja kumpi alempana, kumpi päällä, mutta Pähkinän kuoressa oli sitten katsonut näitä matseja ennen tai ei, niin paljon tekemistä myös ihan sillä, että kumpi oikeasti haluaa voittaa. Sinänsä hienoja lajeja, että on. Ratkee siihen painitekniikkaa, ratkee siihen minkälaisessa fyysisessä kunnossa on ja ratkee myös sinne korvien välisiä juttuja. Nyt tulee taas tosi kova tilanne ja yksi semmoinen pikku niksi varsinkin aloitteleville kisaajoille konkarivinkki on se, että aina kun mennään matolta ulos, niin vaikka tuomari sinne on stop, niin painikaa vielä sekunti kaksi sen jälkeen, koska pitää katsoa, että miten se positio oli. Pitää ottaa ikään kuin siinäkin vähän niskan päälle, jos ne lopettaa liian aikaisee niin sanotusti, niin siinä on yleensä kaveri aina ihan voittaa sitten seuraavia tilanteita ajatellen. Pikkasen pitää venyttää sitä tuomarin käskyä, ei tietysti överiksi asti, mutta pitää vähän näyttää, kuka on herra talossa. Sitten aletaan niin sanotusti maaliviiva lähestyy ja nyt pitää alkaa tekemään ratkaisuja pikkuhiljaa. Tasatilanteessa mennään, ei haluta, että tuomarit joutuu näitä ratkaisemaan. Sieltä tuli kaverilta vähän epätoivoinen yritys ja nyt on vähän tämmöinen valitettava puoli, jotka huomaa tuossa, että kaveri semmoinen 4-5 metriä ihan pakittamalla pakitti. Pakitti matolta pois, se on vähän harmi, että lajin säännöt tollasen sallii, että ei ehkä ihan mun filosofian mukaan kunnon kamppailua on tuommoinen pakittaminen, mutta sillä mennään mitä on. Viimeistä minuuttia pikkuhiljaa käännetään kelloa ja nyt tuli kaverit yhteen jalkaa meno, pikkasen oli jäässä, mutta tällä kertaa en lähdekään se kimuraatteeseen, vaan menkin tuonne jalkaa kiinni ja nyt tämä on tämä ottelu ratkaiseva kohta.
tämä on se, mihin koko 10 minuuttia kulminoitu. Eli kaveri yrittää, mä teen vastatekniikan ja mä haluan voittaa sen matsin enempi. Taistelen sillä vastatekniikalla itteni kasan päälle. Taas tietysti mennään matolta ulos sitten keskellä jatketaan, mutta näettekin tuomari siinä. Kättä vähän piti pystyssä, antoi uuden etumerkinnän ja mitä se käytännössä tarkoittaa, eli nyt pistetaululla mitä vaan, niin käytännössä nyt tarkoittaa sitä, että mä siirryn johtoon minuutin verran. Jos nyt tarkkaan näen, niin sanoin äskenkin minuutin verran, että noin minuutin verran on nyt jäljellä, mä oon johdossa ja sitä käy nyt välttämättä ehkä elekielestä voi todeta. No pikkuhiljaa siitäkin, mutta kaveri on tosi väsynyt, sen voin kertoa. Sen verran kirkkaat muistikuvat on tuossa itselläkin matsin aikana, vaikka nyt itsekin alkaa pikkuhiljaa tähtiä jo väsymyksestä näkee ja muuta. Mulla oli vähän painoa, piti vedättää tuohon ja näissä kisoissa, kun oli puntari just ennen matsia, niin yksi ongelma, mikä mulla oli se, että kun oli pikkasen hikoillut nestettä pois, niin suu oli tosi kuiva, ei ehtinyt vielä neste imeytyä, niin muistan tässä vaiheessa, mun kieli oli ihan poskeen liimautunut kiinni, kun se oli niin kuiva. Kaverin pitää nyt tietysti loppua kohden hyökätä, kun hän on perässä. Nyt mä voin sitten vuorostani vähän pakittaa. No nyt tulee vielä viimeinen kova tilanne ja sit taas vähän luulot pois kaverilta. Katsoo, että hei, mikä sä ja sä oot, että vaikka sitä on maailman vähän niitetty mainetta, niin tänne ei tarvitse tulla koittaa. Ei vaan hyvässä hengessä aina tietysti otellaan, mutta pieni henkinen sodan käyty kuuluu kamppailu-urheiluun. Viimeisiä sekunteja viedään. Ja tosiaan, niin kuin näitte, niin ehkä 9 minuuttia 10 mä oon ollut se, joka painaa eteenpäin. Nyt johtoasemassa kaveri saa vähän maistaa omaa lääkettä ja nyt mä voin ottaa vähän taka-askelia. Tuomari levittää kädet täysaikaan lakkarissa ja yksi kova päänahka napattu taas. Tää oli hieno kova matsi tahtojen taistelu ja nää kyllä kehittää aina urheilijana ja miksei jopa ihan ihmisenäkin vähän vastoinkäymisistä voittoon mentaliteetillä.